Mä tulin äsken ulos tunnelista. Mä luulin, että nämä portaat vielä luostoille, joka oli tuolla ylhäällä. Jännää! Joka oli tosi hyvää ja se oli tosi ystävällinen. Se oli jännä kotoisa tunnelma koko sen ajan, kun mä olin siellä. Ja siinä tuli sitten vielä jotain muita ennen kuin mä lähdin, että se ei ollut sit tyhjillä. Mä olin tosi iloinen siitä, koska mä toivon, että sille tulee asiakkaita, mutta hassu oli se, että kun mä pysyn maksua. Mä en ihan ymmärtänyt, kun se sanoi jotenkin, että jotain. Sitten myöhemmin mä niin laitoin lompakon, että eikö se nyt tuottaa sitä maksua. Sitten se sanoi, että säästä sun rahat postikortteihin. Tää mies, kuka oli tarjoin mulle alkuruuan, pääruuan, jälkiruuan, tarjosi siinä kahveja. Oli tosi ystävällinen. Se puhui englantia mun kanssa ja kertoi, että oli käynyt joskus vissiin Suomessa oikein nuorempana. Se tarjosi mulle sen kaiken ilmaiseksi. Mulle tuli ihan semmonen olo, että mitä mun pitäisi sanoa, miten mä voin kiittää. Tää mies toi mulle vieraskirjan ja mä kirjoitin siihen vieraskirjaan mun nimen ja terveiset ja kiitin hyvästä palvelusta ja ruuasta. Ja mä jätin sitten 10 € sinne. Vaikka toisaalta se oli 15 € menu, niin sit musta tuntuu, että se ei ehkä ollut riittävä, mutta sitten toisaalta kun hän halusi tarjota mulle, niin mitä mä voin tehdä siinä? Jotenkin tuntui siltä, että se olisi ollut myös kiittämätöntä, että jos mä olisin, tai että mä maksan, mutta mä jätin 10 € kiitokset ja oikeasti mä en tiedä, mutta mun vaan vähän, tietysti mulla oli yksinäinen olokin, kun mä tulin tänne, mutta se ravintolassa mulla tuli jotenkin tosi semmoinen lämmin ja hyvä mieli ja se oli tosi hyvä palvelu ja siis jollain ihmisillä on vaan niin kultainen sydän. En mä tiedä sääliksi mies, kun mä matkustin yksin, mutta jotenkin en mä tiedä. Mä tulin niin iloiseksi siitä.